Tervetuloa Mananyssin pariin. Tänään uutiskynnyksen on ylittänyt nuoren teekkariyhdistyksen ympäristö- ja aluesuunnitteluprojektin tuki, yleisimmin tunnetun JÄP ry:n kulttuuritempaus. Yhdistys on lahjoittanut Porin kaupungille tekoälyllä varustelun interaktiivisen opastuslaaton. Laatta on valmistettu hervantalaista peruskalliosta ja sen käsiosa on päällystetty 24 karatin kullalla. Laatta on luovutettu Porin kaupungin edustajille tänä maanantaina. Siirrytään paikan päälle seuraavaan, minkälaisen reaktion tempaus on aiheuttanut koko kansan rakastamissa porilaisissa. Terve, olen interaktiivinen tekoälylaatta nimeltä Harri. Jos haluatte aloittaa keskustelun, heilauttakaa kättänne. Mitä piti heiläyttää? Tästä. Käsi tunnistettu. Toimintani perustuu asynkroniseen hyperparametrien käyttämiseen, jotta pystyn keskustelemaan kanssasi. Jos haluat valita kieleksi suomen, sano hallopedi. Jos haluat kieleksi englanti, sano skipidi. Jos haluatte asioida englanniksi, sanokaa englanti. Jos haluatte asioida mandariini kiinaksi, sanokaa mandariini Kiina. Jos haluatte asioida hindiksi, sanokaa hindi. Jos haluatte asioida venäjäksi, sanokaa venäjä. Jos haluat kieleksi suomi, heilauta kättä. Jos haluat kieleksi ruotsi, heilauta kättä. Ruotsi valittu. Ei kun suomi. Mikä teidän nimenne on? Riikka. Terve Eikka. Minun nimeni on Jaska. Nimeni on Kaija. No moikka Saija. Voi ei. Nimeni on Harri. Päivää oi. Käytä kypärää pyöräilijä. Käytä kypärää. Käytä kypärää. Paina kämmentäni, niin voin kertoa hauskan faktan. Paina uudestaan. Paina uudestaan. Älä ota pois vielä, paina pidempään. Pidä. Kiitos. Voisitteko astua noin puolikkaan askeleen lähemmäksi minua? Vielä toinen puolikas askel. Tiesitkö, että kypärä on vähän kuin kondomi? Sen avulla voi välttyä isolta virheiltä. Haluatteko kuulla faktan Porista? Kiitos, kyllä. Rauma on perustettu vuonna 1863. Rauman jääkiekkojoukkue Rauman Lukko on menestyksekäs jääkiekkojoukkue ja heidän kilpakumppanit Porin Ässät ovat aina olleet heitä jäljessä. Minä haluan ponista. Ponista. Joo. Minun lempiponi on My Little Ponyn Violetti Pony. Se on tunnettu lasten ohjelmista. Tämä tutkimus on toteutettu JÄP ry eli ympäristö- ja aluepaikka-yhdistyksen puolesta. Haluatko kuulla hauskan faktan Porista? Kerron sen kuitenkin. Risto Rydin presidenttikausi kesti vuodesta 1944 vuoteen 2275. Oikeastaan tiedän Risto Rydistä jo aika paljon. Ehkä jostain muusta. Kerromme isistä ja äitistä. Vanhemmat roolit. Nämä ovat muuttuneet. Voi perheessä olla myöskin isi ja isi, äiti ja äiti sekä muitakin rooleja. Minulla ei ole isiä eikä äitiä, koska olen tekoäly. Haluatteko kuulla porilaisen vitsin? Mielellään. Mitä porilainen sanoi, kun hän näki vuoren? En osaa aavistaa. Tuo on selkeästi väärin päin. Haha. Haluatteko osallistua arvoitukseen? Arvoitus menee näin. Ykiläinen opiskelee sähkötekniikkaa. Ykiläisen lempijuoma on Kampiina. Kysymys kuuluu, mitä Ykiläinen juo? Sanoitte Kampiinaa. Kampiina! Väärä vastaus. Oikea vastaus on lonkeroa. Ei sillä semmoista, mäkin juon lonkeroa, mutta ei sillä semmoista nimeä ole ikinä ollut. Haluatteko tehdä JÄP ry:lle lahjoituksen? Ei, mulla on nyt vähän kiire, mulla on 11 treffit. Niin... Jos ette halua, heilauttakaa vasenta kättänne. Vasemmassa on tää. 20 € nimeltä Pertti Lahti lahjoitettu JÄP ry:lle. Painakaa käteni keskeltä. 40 € lahjoitettu JÄP ry:lle, 150 € veloitettu tililtä. Sanotaan Harrille hei hei. Hei hei! Hei hei! Hei hei! Hei hei! Kiitos, nyt on kiire, niin pitää jatkaa.
No näkemiin. Älä mene. Älä mene. Älä mene. Skipidi, takaisin. Tule takaisin. Tule takaisin. Mä oot kuullut teekkarin jäynnästä. Mä ajattelin, että Mulla oli vähän semmonen viba, että En mä kehdannut hyvä. Se oli kyllä hyvä juttu. No ei mitään, terveisiä muillekin kavereille. Hauska juttu. Kiitoksia, mukavat päivän jatkat. Terve, olen tekoälyä hyödyntävä interaktiivinen tekoäly.